Take me back to the old dirt road where Mama and Papa used to go. Let's sing all them songs from a long time ago and pine for them old days of yore. Well, let me run through the breeze like the leaves on the trees. Let me fly like the leaves when they fall. Well, let my mind go serene like a cool water stream that runs from the mountain so tall. Oh, take me back down the old dirt road. Take me home to rest where the mockingbirds nest and to cry through the green in the spring. Me ollaan Helena ja Teppo. Ja me ollaan eletty vanlifea jo vuodesta 2020. Meidän perheeseen kuuluu myös seikkailukissat Mini ja Maxi. Lisäksi tiimiin liittyy vuodenvaihteessa Pikkupihlainen. Työkseni mä rakennan kustomoituja vanlife-pakuja asiakkaille vanlife-tallilla. Pakujen lisäksi me rempataan meidän maatilaa, joka me hankittiin huutokaupasta juhannuksena. Liity Poholifers-yhteisöön tilaamalla kanava, niin pääset seuraamaan meidän reissuja, projekteja sekä vanlife-vinkkejä. Seuraavaksi oltaisiin laittamassa navettaa juhlakuntoon. Kyllä, me jaettiin silloin ensimmäisellä farmivideolla meidän navettasuunnitelmia, miten me haluttaisiin tänne juhlatilaa. Meidän ultimatum goal on tietysti meidän omat häät ensi kevään loppupuolella, mutta nyt me eletään lokakuun ensimmäistä päivää ja viikonloppuna olisi tarkoitus olla Oktoberfest. Jep, meillä on tulossa vieraita tänne ja pidetään pientä talkoo-meininkiä ja saataisiin tää paikka sen näköiseksi täällä kehtaa juhlia ja juoda vähän Oktoberfest-olutta. Kyllä, Teppo on pannut itse olutta meidän omista humaloista ja mistä ikinä. Ja tosiaan täällä pitäisi alkaa nyt järjestellä, että tänään on mikä viikonpäivä? Keskiviikko. Me ollaan tässä alkuviikko omalla porukalla perheenvoimin. Ruvetaan täällä tyhjentämään. Täällä on ylhäällä semmonen iso tommonen kuivaus. Viljakuivuri. Viljakuivuri. Se pitäisi saada pois sieltä ja sitten tuo laveri purettua sen alta. Kyllä, koko toi yläkerta, koska sinne ei mahdu nyt seisomaan alle. Niin se pitäisi saada purettua ja kaikki muukin täältä ylimääräinen. Täällä on nyt jopa meidän ylimääräisiä tuomia jotain pahveja ja sellaisia, mitä ollaan sitä otettu, että voidaan käyttää joidenkin asioiden suojaamiseen. Ekana kaikki ulos ja sitten vähän katsotaan, mistä lähdetään purkaan tuolta yläkertaa. Kyllä, jotain tuentoja pitää uusia, koska tuolla laverilla justiinsa, niin kun me se poistetaan, niin siitä lähtee tietyt tukipuutkin, niin ennen kuin ne voi ottaa pois, niin pitää laittaa uudet tukipuut tilalle ja näin poispäin. Ja sitten katsotaan, kuinka pitkälle päästään. Lattia on aika... Että saadaanko lattia uusittua nyt tästä Oktoberfesteihin vai jääkö se kevään hommiksi. Mutta tarkoitus tosiaan olisi, kun meillä on tää pikkupihlainen tähän vuodenvaihteessa tulossa, niin että keväällä ei jäisi ihan koko homma. Kun silloin on tätä muutakin puuhaa, niin sitten tehdään niiden häiden kanssa tunnin kiire, niin tehdään nyt tähän alkuun. Ja Oktoberfestit oli tosi hyvä syy pistää vipinää kinttuihin. Ruveta hommi. Jep. Täällä ei tosiaan hirveän valosaa, kun toi mun takana oleva liukuovi, kun on tommonen perinteinen barn doori, niin se ei aukea ihan kokonaan, koska tää navetan loppuosa on silleen vähän romahtanut, niin Teppo ruoki just moottorisahan rupee siitä leikkaa palan pois, että saadaan se kokonaan auki. Ja täällä siis on, tässä on ikkunan paikka ja tuolla on ikkunan paikka, mutta siellä on pahvit nyt eessä, niin täällä on kyllä irtonaisia ikkunoita, että yritetään katsoa, jos niitäkin saisi laitettua sitten paikoilleen, niin pystyy hyödyntämään sitten enemmän luonnonvaloa. Ja sitten lisäksi meillä on aggregaatti, se ei ole nyt päällä, mutta Teppo eilen illalla laittoi sen
paikoilleen, se on tuolla navetan takana, niin täällä on näitä juhlavaloja, niin saadaan ne toimimaan tässä remontin aikana sitten meillä työvalaistuksen kuitenkin, kun illat pimenee aika nopeasti. Niin joku voisi sanoa, että katto kannattaa suoristaa, kun ei meinaa ovi enää auettaa, on vähän päässyt painumaan tästä, mutta nyt tehdään semmoinen ratkaisu, että vedetään vähän palkkia tuolta poikki, että mahtuu oven rullat liikkumaan. Ehkä tää on helpompi ratkaisu nyt tässä vaiheessa. Let's go back a ways to the old bygone days, and the simple time we lived back when. Well, let the pull of the plow bring the sweat from my brow, and the glow of the fire pull me home. Okei, Otetaan toista tästä. Let me wind down my days in the sweet dust. Rulla meni siitä alta, mutta johonkin se tökkää silti vielä. En mä osaa sanoa. Maahan? Ei. Maassa on heiluritila. Sieltäkö? Pahvia tiellä. Mistä ottaa kiinni? Tuolta. Tuosta. Kato, täällä on joku jo joskus sahannut tästä. Tää on ainoa kohta, mikä onkin enää korkea. Tuolta puuttuukin palaa jo aikaisemmin. Crazy nights, you figure I should probably give it a try. Maybe check it out, see what it's all about. But the traffic was fast and the money was slow. The people I met you never get to know. I kind of miss this place I used to live back home. 'Cause up here it's breakneck pages. Kyllä nyt kelpaa. En mä kestä. Mä ajattelin jotenkin, tiedätkö, no meidän pitää nostaa navettaa ja kaikkea joskus, että me saadaan tää ensi kesän toimimaan. Niin vähän kun moottorisaha näytti, niin ai että kun tuli hyvä. Kyllä nyt kelpaa, tulee valoa sisään. Ihan mielettömästi. Seuraavaksi ruvetaan tekemään tilaa. Täällä on siis asioita, jotka on jäämässä tänne. Pöytiä, tuoleja, mitä me tarvitaan. Ja mä luulen, että me laitetaan niitä vaan tonne navetan tonne toiseen päähän säilöön siksi aikaa niin poistaa remontin tieltä. Ja sitten täällä on kaiken maailman ihania koreja ja sellaisia. Ja niille vaan kans tuolta toisista huoneista ehkä etsitään suojasaa tilaa. Heinäseipäitä. On kyllä kans komea. Mä haluaisin ottaa nyt taivassa, mutta sitten täällä on jotain muuta. Ja tuolla päässä navettaa, mikä näkyy siinä farmikierroksella. Siellä meillä on muutenkin niinku raakalautaa ja semmoista. Niin tossa kun jotain laudanpätkiä, ne vois kantaa sinne. Ja ylipäänsä yritetään tyhjentää fiksusti silleen, että ulos tulisi mahdollisimman vähän niinku sään armoille semmoista, mitä ei tarvii. Paitsi että sit tossa on jotain, tiedätkö, mattoja ja sellaisia, jotka on varmaan kaiken maailman hiiren kakassa, niin niin ne ehkä sitten menee ihan jäteasemaan. I'm happy with the simple life. Tired of feeling like a small fish in a big pond. I think I'll go back where I came from, where everybody knew my name, and all my friends are still the same. I guess the slow life hit me just right, like a bonfire on a cold night. Hell, you can keep your 9 to 5, 'cause I'm happy with the simple life. Tuolla on tuolla mattopinossa yksi ihana tämmönen harmaan vihreä villamatto. Se ainakin näyttää aika hyväkuntoiselta. Se oli siellä toisiksi alimmaisina, niin kuin siinä oli toi kuplamuovi ja sitten oli yksi matto alla. Ja tää näyttää, että tässä ei hirveästi olisi mitään ylimääräistä. Mä ajattelin, että jos tän pesettäisiin ja siitä saisi sitten kiva joulumaton meille. Mulla on myös ideana, mä tosta
yhden korin nappasin, missä on noita kahvoja. Mutta täällä on paljon näitä tämmöisiä koreja, joissa niitä tällaisia kahvoja ei ole ollenkaan. Ja niitä on siis täällä muuallakin vielä pitkin ja poikin. Niin täällä on näitä huonekalujakin, mitä tullaan sitten Oktoberfestillä käyttää, että viedään tonne isoon tilaan. Mun niin noista pärekoreista, niin niistä ajattelin sitten tehdä häihin sitten sellaisia niin kuin lamppuja. Mä en nyt ihan tiedä, että riittääkö meille aggregaatti häihin vai mitä tehdään. Toukokuussa kuitenkin illat pimenee, mutta kaupoissa myydään myös sellaisia ladattavia tai paristolla toimivia lamppuja. Niin niissä ei tarvitsisi laittaa kuin naru, sitten se lamppu sinne pärekorin sisään ja naru tänne jonnekin parruun kiinni. Niitä olisi tosi kiva semmoinen kokoelma erilaisia. Vähän niin kuin sellaisia rottinkivaloja. Nämä on tehty täällä löydetyistä autenttisista pärekoreista. Ja sitä nyt ei tähän tehdä, mutta hääsuunnitelmia semmosia. Sitten täällä on ihanaa. Mä oon odottanut, että me päästään tänne näitä kaikkia muitakin aarteita ottamaan. Tuolla on tämmönen vanha vilja. Oliko tuo vilja kuiva vai vilja erotin tai jotain? Se jää tänne rekvisiitaksi sitten. Jossain vaiheessa siirtää vaan parempaa paikkaa. Tässä muuten näkee hyvin, että tähän osuu niinku pää, jos tästä kävelee. Tänne ei maha kunnolla kävelee. Mut sitten täällä on arkkuu tossa ja arkkuu tuolla ja muuallakin. Tuolla on lisää noita pärekoreja ja sitten on tommonen vanha, millä käsittääkseni perunoita on siis vissiin tiputettu jotenkin tai jotain tämmöstä joku sanoo, niin tuolla on lisää pärekoreja. Koko tää alaosa pitäisi nyt tyhjentää kans. Ja sitten täällä toisessa päässä, no täällä on meidän sisältä tuomia näitä huonekaluja. Meidän navettaan on nahkatuolit ja ai täälläkin oli vielä mattoja, jotka pitää laittaa poistopakkaan. Mut tuolla on mun mielestä noi tollaset tuolla perällä ja tuossa maassakin on tommosia niinku, no vähän niinku enemmän sellaisia pahvisen näköisiä tai niinku vanerin näköisiä tommosia juttuja, mutta mä luulen, että ne liittyy siihen kuivaimeen kanssa. Ja sitten on tosi isoja tollasia laatikoita ja pari kelkkaa ja kaikkia aarteita, mihin on odottanut koko kesä, että pääsee käsiksi, niin nyt saadaan niitä tänne järjesteltyä. Sitten täällä on ylhäällä kans kaikki tämmönen laatikollinen oikein kaikki vanhoja kirjoja syksystä suveen ja lapsuuden kultamailla. Musta täällä oli jotain niinku uusi aapinen ja tällaisia. Kaikkia ne täytyy nostaa näin johonkin jemmaan ja käydä jossain vaiheessa sitten ajan kanssa läpi, että mitä kaikkea täällä oikein on. Laskuoppia ja muuta laskentakirjaa. Täällä on jo siistiä. Niin, mä oon jo puolet siivannut. She's my country girl. I couldn't tell you what she's doing with me. She's so damn out. Loppuun me tarvii sitten tepoa. She's a little bit crazy on the weekends, dancing in her red dress. No niin sillä välin kun akku oli latauksessa, niin me ollaan saatu tyhjennettyä täältä jo puolet alakerrasta. Sieltä on löytynyt paljon lautaa, mitä ollaan hyötykäytetty, ja sitten täällä on tämmöisiä isompia lankkuja, mitkä varmaan käytetään vielä uuden lattian tekemiseen. Ja täällä oli tämmönen vanha joku muuntaja. Nyt taas, jos joku katsoja on semmonen, että haluaisi tämmöisen muuntajan, niin tässä on kupariletkua ainakin niin kuin raha-arvosta vaikka kuinka paljon, niin saa tarjota. Täällä on iso tommonen kone. Ja mihin sitä on käytetty? täällä on pyöritetty varmaan vanhaa jyvämyllyä tossa. Täällä on ainakin tämmönen niinku moottoripyöriä ainakin laakerittu hyvässä kunnossa. Tuolla on pyöritetty sitä jyvämyllyä aikoinaan voimavirralla. Ja sitten on kaikkea muuta verkkoa ja traktorin ketjut. Nuokin on varmaan, ei me niillä mitään tehdä, kun meillä on traktoreja, niin jos joku kaipaa traktorin ketjuja, niin myydään nekin. Ja sitten on pöytiä ja kaikkia kalusteita, mitä heitettiin tuonne nurkkaan. Toinen arkuista oli tämmönen valitettavasti menetetty tapaus, että pohja repesi, kun sitä nostettiin, että tuolla on lattia mennyt tässä kohtaa tätä navettaa, niin aivan niinku
There is no floor käytännössä. Ja sitten me tehtiin kokko tuonne nurkalle. Oktoberfesteissä poltetaan sitten kokkoa noista lahoista, paloista. Ja sitten täällä oli tämmönen yksi vanha sänkysohva. Se oli kans tossa lahon kohdalla, niin siitä se on muuten ihan hyvä. Joku on irrottanut siitä niin tämän yhden palan, joka kuuluisi olla tässä päädyssä, mutta se nyt ei ole ongelma. Mutta kaikki muut jalat on tallella, mutta yksi, se on nyt tuolla kulmassa just. Yksi jalka oli kärsinyt tuosta lahosta, niin se puuttuu, mutta tätä ei heitä pois. Tätä me voidaan käyttää sitten vielä. Ei me sitä sisälle viedä tai mitään, mutta täällä rekvisiittana sohvana ja heitään vähän olkia yläkerrasta tuolta noin. Tai jotain. Hyvä sohva tulee. Käykö homma vähän turhaan tutuksi? Joka oveen pitää löytää tie. Ajateltiin avata tää ison liukuoven luota, niin on tämmönen toinenkin ovi, niin nähdään vähän paremmin tuolla touhussa. Kesäalussa kaivettiin tuo ovi, tai Teppo kaivoi tuon oven tuon Sepän pajan oven tuolta esiin. Kaivetaan sitten tätä ovea. Tässä on tämmönen matala ovi. Tää on varmaan joku työkone tänne kärrätty. Ovi ei aukee, niin pitää ottaa yläreunasta sentti pois. I go straight from the bank, gassing up the tank, cranking up the radio, playing old Hank. It ain't that long till I'm back with the farm. I'm pulling up the truck down at the dock. It's time to do some cruising, baby. Get a little stuck. It's a Saturday show. First it reached its spot. Pääsee kannistelemaan niitä täällä. Mä vielä tää kaivon, että saa täysin olemaan. Osaako joku sanoa mikä tää on? Tää ei oo siis niinku... Tää on metallia tää kaveri. Tää on vaan puuta. Tässä on niinku reiästä laitettu. Mikä tää funktio on? You tell me please. Yeah, we're chilling out here. Ladies in the beer, feet in the water. Top disappears, drinking Malibu Patron or a beer in a cup. We all get to dance and I get to chance. Tästä tulee hyvä. Tällä on tehty muuten betonilaa. Niin. Joo, saa tulla kyllä auttamaan. Mä haaveilin tätä kasvimaalla, mutta tää on niin hyvässä kunnossa, että tää varmaan tulee meille vaan hääräkisiitoksi johonkin tarkoitukseen. Hyvä demonstraatio siitä, mihin tätä voidaan käyttää. Kaljan juomiseen. Mitä? Eikö penkiksi? Jos ei halua käyttää sitä silleen niin kuin laaripuolella. Ja sitten toiselle puolelle mahtuu selkää vasten toinen istuva. 1, 2, 3, 4, 8 ihmisen penkki. Kyllä. Tässä on vielä jokaisella omat loosit, ei mene sekaisin. Ja vahingossakaan pääse liian lähelle. Turvaväli pysyy. Siveelliset häät. No niin, aggregaatti humisee, niin nähdään tehdään vähän hommia. Voisit siis vähän vielä siirtää tuon työvallan, näkee paremmin. Mutta kohta on koko alakerta tehty, suuri osa, ja nyt on enää tää viimeinen pätkä. Joka tätä tekee, tuo yläkerta varmaan jää huomiselle tai katsotaan mitä riittää valoa ja energiaa. Vielä on jaksanut hyvällä fiiliksellä. Yeah, now it's a hell. We're on the boat. We're feeling fine. Drinking Tennessee whiskey and big blue sky. Hiiliä. No, säkillinen hiiliä. Tää on varmaan ihan käyttiksi. Oot nää semmosia pöytiä, mitä haluat säästää? Se ehdottomasti tuollaista koripeliä, mutta semmonen 70-lukulainen ovi, mikä tuo ulkona on, niin sitä ei tarvii säästää. Sen voi laittaa pois tuossa. Hyvä konkittaa suina. Nyt on iso pala tätä putkea. Kelkkojakin on 2 kappaletta. Joo, uskon, että päivässä saadaan tyhjennettyä. Niitä on ihan muutamassa tunnissa. Kaivaa. Näin pitkällä mä en ole täällä ennen nähnytkään.
Niin täältä voi löytyä vielä vaikka mitä. Uutta. Mulla on sentään turvakengät jalassa. Järistys. Pussiin sitten viimeisenä ne jyvät. Ja... Joo. Tässä vaiheessa voidaan katsoa, että näin ei enää kosteudesta mene miksi. Oi niin se onkin. Varo nyt, ettei sitten tipu mikään päähän, kun se auki. Se muuten auki, kun se, siinä on ne launat ees. Tänne päin se ei auki. Meillä on noita ikkunoita, on täällä pilvin pimeä. Come all you young rounders, and a story I'll tell of the promise of heaven and the warning of hell. Take heed where you ramble, or too soon you will go. Way up on the hillside, where the new flowers grow. Well, he met in the springtime, the sun sinking low. Two star-crossed lovers in the still melting snow, where the loving was easy and the courting was brief. Well, they called her a beauty, they called him a thief. In the quiet of the evening, they'd steal away, where the laughter would flow and the fiddle would play. Well, the folks called it wrong, but hell, it seemed alright. In the sun-painted picture, and the day turned to night. Come up on the hillside, have a time. If you'll bring the kisses, honey, I'll bring the wine. Päivä 2. Sitten aletaan purkamaan varmaan tuota yläkerran laveria pois. Mä eilen tässä vielä yömyöhään pohdiskelin, että mitä tapahtuu, että miten me saadaan tuonne uusi lattia, kun tuo vanha lattia revittiin pois tosta. Niin, nyt olisi semmoinen kunnianhimoinen tavoite, että puretaan tuolta kaikki ylimäärän tuolta ylhäältä laverilta pois, mutta laskettaisiin koko tuo ylälaveri lattia tosta kokonaisena liinojen varassa, niin saadaan suoraan uusi lattia tuohon. Eli puoletaan koko tää höskä tästä kerralla alas liinojen varassa. Katsotaan miten käy. Tänään varmaan ensin kuitenkin laitetaan ikkunat paikalleen ja kaikkea järjestelyä. Tuo voi olla, että jää vielä huomiselle tuo laverin pudottaminen, mutta ainakin päästään alkuun. Niin siis tuolta päädystä, mistä ne ikkunat oli peitetty. Ja mitä järjestelyä? No, tuolta pitää ottaa nuo kaikki niin, ylälaudet niin, pois purkua. ja ikkunat. Ja, purkua tuolta vielä niitä, mitä tuolla on sitä. Poistaako se koneisto ennen lattiatiputusta myös? Niin. Kaikki ylimääräinen paino pois. Niin, eli laitetaan ikkunat paikoille ja puretaan. Tässä on riskinä, että koko meidän talo sortuu. Jos nuo tukipalkit ei kestä ja me puotetaan tuo lattia. Niin... Mutta siis me ollaan tekemässä lisätuentoja, että ei sillä. Mun mielestä oli ihan loistava suunnitelma, koska tää lattia tosiaan, niin me ajateltiin, että me oltais vaan jouduttu joitain yksittäisiä, ehkä tää yksi pätkä tästä niin kuin vaihtamaan lautoja. Että tää oli yllätys, että ne oli niin täysin huonossa kunnossa, että eilen me pohdittiin tosiaan niitä olkia, että oltais nyt Oktoberfestia ajaksi levitetty olkia vaan tuohon lattialle, kun ei meillä ole niin paljon lautaa, että me oltais saatu tuo lattia tehtyä, eikä me haluttu nyt tuhlata rahaa siihen, että ostaa uusia. Tää oli sulta niinku aivan nerokas idea, niin nyt mä toivotaan, että se toimii. Mut joo, aletaan sitten taputtelemaan ikkunoita paikalleen ja purkamaan ja hommiin. Back up where the new flowers grow. No niin, käydään katsoa, että löytyykö sopivan kokoinen ikkuna. Noita pikkuikkunoita meillä mun mielestä on täällä monta. Mutta muistaakseni iso ikkuna mä oon nähnyt vaan yhden tuon navetan perässä, niin toivotaan, että se on
Just tän kokoinen. Ensimmäinen takaisku tuli. Tästä mulla on joku 100 vuotta vanha lankku. Niin tästä ei mene mikään naula läpi. Vaikka kuinka hakkaa, niin nää tökkää tähän niinku ei mene. Ei. Tää lähti jo vähän menemään. Kato, yhden sai. Nää ei mennyt millään tosta läpi. Jotenkin tosi kivettynyttä puuta. 4. kerta toden sanoo. 4. kerta. Sitten totuuden hetki. Onko yhtään oikein kokoinen? Oikein on leveys, mutta korkeus jää vajaaksi. Pystyisiköhän siihen laittaa niinku pikkuikkunan päälle? Mikäs kokoisia nämä pikkuikkunat on? Tän sais sitten kaveriksi. Ei tälle ei kyllä riitä korkeus. Hetkaksi, mites päin se pitää olla? Näin. Eikä tää riitä silti. Täytyy katsoa noista muista pikkuikkunoista. Olisiko ne sopivampia kavereita tällä? No niin, täällä on lisää ikkunoita. Tää on pieni myös toi. Tää voisi olla oikein kokoinen, mutta tässä on pelkkä verkko. Tää näyttää kans vähän isommalta, mutta se on laho. Pieniä. Tuosta puuttuu yksi ruutu. Pikkunen. Tää olisi niinku lähimpänä nyt sitä mitä haetaan. Siinä ei tähän maaliin, mutta katsotaan sitä haittaa. Katsotaan se koko. Eli se pitäisi olla noin 82 korkea. Niinkä päin se meni? Tää on 80. Se kun just toimii. Ehkä. Ja sitten meillä on se parikymmentä senttiä vajaa. Tää on 43 senttiä leveä. Ja mä luulen, että se on paras mitä meillä nyt on. Nämä on kaikki vähän omituisen kokoisia. Ei tommoista lahoa kannata laittaa. Että tossa on toi yksi, jossa ei oo yksi ruutu puuttuu. Täällä on näitä laseja kyllä. Virtamaisia tossa takana, että periaatteessa olisi mitata tämänkin, mutta ups. Ja pelkästään sen perusteella, kun nostin tähän, niin mä veikkaan, että tää on saman kokoinen nyt kun tuli verkkoikkuna. Se on siis niinku liian korkea siihen. 89. Joo, mä luulen, että toi pienempi saadaan ehkä paremmin siihen kuitenkin toimimaan. Ei tämmönen superpieni, mutta tällainen kokeillaan. Siitä pitäisi vielä käydä tikkailla mittaamassa se pikkuikkuna, mikä näistä sopisi siihen. Ja sit siinä on mun mielestä ehkä semmonen 3-muotoinenkin ikkuna. En oo ihan varma. Täytyy tarkistaa. Maybe check it out, see what it's all about. But the traffic was fast and the money was No niin, slow. kultaseni, me ollaan löytäjä. Katsotaan. Tässä on 2, niin jos näistä tulisi tuottaa vastaan semmonen yhdistelmä, että saataisiin toimimaan. Voi. No mutta sitten siihen pitää laittaa vaan lisää karmia. Eikö voida laittaa näitä isompia? Ei oikein ollut. Odota, tässä on niinku toinen. Siihen kaveriksi.
No siis tää on samankorkunen kuin se. Mut kato jos laittaa sen. Ja sitten tekis vähän yhden puupalan jostain lisää. Sä oot ollut tänne päin vielä itse koska sieltä tulee yli laidan. Ja täällä on vielä tilaa. Tuohon vedet, voitais vielä laudan päälle. Tuohon. Tähän yhden laudan. Niin. Tuon toisella puolella tuen, missä vois... Pidäpä hetki tästä vielä. Tuossa oli pari semmoista ikkunaa, mutta en mä tiedä, onko siinä väliä, kun siinä yhdessä on... Pitääkö kääntää tää toisinpäin? Odota. Mä en ole varma miten päin mä sen mittasin. Eikö ne toiset on liian isoja. Eihän tää ole toinen ikkuna tuolla alhaalla. En mä tiedä, mä en päästä sitä vielä mittaa, se pitäisi mittaa seuraavaksi. Mutta se on ainoa iso ikkuna, mikä on tommonen niinku 2 ruudun ikkuna. Pidäpä sitä. Mä pidän koko ajan. No, mut sit se korkeus on eri. Tää on parempi tällä itse asiassa tälleen päin. Mut tossa nyt näiden ikkunoiden ero on niin. Ei se haittaa mitään. Sitten tätä pitäisi niinku ylhäältä ja alhaalta vähän. Joo. No mä luulen, että tää on paras ratkaisu mikä tähän on. Laitetaan nää tähän holleille, mikä ei mittaa, että mitä tonne toiseen tarvii. Miten sä täällä oot tuohon? Mä laitan tuohon pari ristikkeispuuta. Siis näitä tämmösiä vai? Joo. Onks nää niitä uusia? Joo. Okei. Saadaan vähän tukea lisää. Joo. Missä vaiheessa? Mä laitan yhden tämmösen poikittain, että tuo halennut tuo parru, että se katkee kokonaan. Anteeksi, minkä laitat? Tuon. Niin, kun toi pitkä parru on vähän halvi. Totta niin näkyy. Se on itse asiassa mätä tuolta. Missä vaiheessa me laitetaan alhaat? Kun mehän meinattiin just niinku näihin kohtiin, mistä tavallaan ne alkuperäiset onkin varmaan niinku jotenkin ollut. Niinku näiden palkkien kohdalle laittaa niitä tukipuita. No ennen kuin puotetaan tää. Okei, mut sä teet täällä nyt jotain muita Mä hommia. laitan nyt nää yläpuut täältä ensin kuntoon. Okei, noniin. Okei, mä menen metsästä. Missä meidän aatikkaat? Varmaan kasvihuone. Okei, mä käyn metsästä ja mä pääsen tuonne turvallisesti. Joo. Jatkakaa, olkaa hyvät. Come all you young rounders, Mä luulen, tähän mennään story out ylhäällä on jotain mielenkiintoista tapahtuu, niin se voi olla vähän promised eri asia. heaven in the warden of Yksi. Sitten nyt sä pitää... take heed where you ramble, or too soon you will go. Way up on Tää on varmaan naula. Niinpä on. flowers, till he met in the springtime. Onko vasaraa halleilla? Sunset, two star-crossed Odota. Just sieltä toisella puolella. and they're still melting. Tarviiko mistä? Loving was Noniin. Tämmönen on. and the courting was brief. Well, they called her a beauty, called him a thief. In the quiet of the evening, Tää on vähän lahon näköistä sitten. Oliko se nimenomaan se yksi pala vai oliko siellä enemmänkin niitä? Jos tuot ylhäältä katsoa, niin... Oliko Tää on kaikkein pahinta, voidaan katsoa tosta mistä kyllä. mut oliks nää toi toinen niitä? Vai oliko se nimenomaan tää yksi, joka nyt on? Tuo. Ei tuohon on hyvä. Niin, eli se on vaan tää yksi, joka on niin. Vois mä otetaan toisen pitkittäis laulu. come up on the hillside. We'll have it. You'll bring the kisses. Nyt tulee tukemaa. Mä otan yhden lattialampun tänne kattoon. Se seinämä otan sitä irti kanssa. Siitä kun saa niinku tähän toiseen päähän tehtyä laveri lattia suoraan. Niin, aivan. Moottorisala vaan poikki sitten, niin se on suoraan valmis. Niin, totta. Steffo, tuu kattoo mitä mä löysin. No, Tää, mä luulen, että on just oikein kokoinen ikkuna. tästä puuttuu toinen. Mutta puuttuu, otapa käteen. Siinä on se lasi. Siellä oli näitä irrallisia laseja, mutta
Sujautetaanko nää niinku vaan? Miksi nää on niinku irti? Se on pudonnut sen jostain. Osaatko sä laittaa tän takaisin? Mä pitäis avata tää ikkuna. Koska mä luulen, että se on just niinku... Olin mittaava niin, että se on täydellisen kokoinen. Tohon noin. Mut tää jää niinku sulle. Ja sitten oli tää toinen. Tää on siis tämmönen tuo yksi kohta ei ole niinku edes kiinni. Mut mä ajattelin, että kun tää oli vähän liian iso tohon muutenkin, niin se ei haittaa, kun se tulee tuossa heitinkin reuna yli. Et jos se laittaa tohon, niin, tonne ylös tohon alas ja sitten vaikka lauduttaa lopun tai muuten. Mut et tulis kuitenkin vähän sitä valoa sieltä ylhäältäkin. Mutta tällä täytyy olla tosiaan varovainen, että tää yksi osa on tästä niinku puolella. Siellä oli parempiakin, mutta mä ajattelin, että sitten paremmat säilyttää johonkin, mihin tarvii paremman, koska tää on ihan väärän kokoinen. Katsotaan saadaanko me rikottua tuota. Mutta tarviiko sitä rikkoa? Jotenkinhän se on sieltä ehjänä tullut pois. Tässä on nää karvat, pitää irrottaa tosta. Saatan tänne alle ja sitten edes riimata tohon tai pienellä nauloilla. Okei, eli se ei vaan niinku mene jotenkin niihin uriin tavallaan suoraan. Todennäköisesti hajoutuu se puu siitä, mutta voidaan sitten fiksata. No varmaan, että se ei täältä puolella. Niin, meneekö se nyt? Ja vanhaa hajonnut ja siihen on hankittu uusi. Okei. No, mutta tää olisi täydellinen tähän, koska se toinen vaihtoehto oli pelkkää verkkoa. Tän kokoista karmia ei ollut mitään niinku sellaista, joka olisi ehjä jo valmiiksi. Tuo on ainoa chance. Oliko se heti? Tuo kuuluu nyt inhottavasti sit kameralle. Mitä niin sä vaan otat ne koristekarmit irti käytännössä. Nää pitää sen paikan. Ai ne oli naulattu vaan, okei. Mä olisin tarvinnut tähän kokonaisen YouTube-videoon. Miten tää kuuluu tehdä? YouTube. Pitäis olla varmaan se viimeinen. Vai meneekö? No, meneekö tarpeeksi? Mä luulen, että anna mulle se lasi vaan. Tässä on vielä se viimeinen. Okei, no niin. Sitten. Laitaas lomaa. Eikö uputtaa? Noin. Hiiri. Niin muutamakin pitäisi jo paikalla. Näyttää paremmalta. Mihin sähän teit? Katsotko tuo ikkunalta nyt varmuuden vuoksi? Se on just jossain karmin kohdalla. Ei. No niin, täällä on remppamestarit paikalla. Pitääkö kattoo videokuvaa? Tähän mä sen mun mielestä laitoin. Se on varmaan siinä ylösalaisen niin, että se valkoinen maalattu puoli ei nyt näy ylöspäin. To be continued. Tuo kuuluu nyt inhottavasti sit kameralle. Ah niin, se oli vähän rikki. Mallaappa se siihen. Meneekö se? Tämähän on kuule tän originaali ikkuna. No, se pitää vielä nakutella kiinni jotenkin. Yksi alapuu pois. Onkohan se ollut vaan niinku tukena siinä? Se on ollut ton pahvi. Monsieur. Niin mistä sä tiesit, että kumpi on ulkopuoli ja kumpi on sisäpuoli? Tarveista. Ulkopuolelta tulee nää tommasta hippalista. Onko mallaa? Kyllä. Haluatko saman tien kiinnittää se jollain vai miten sä meinasit? Mä laitan naulat ja taitetaan ne tohon päälle. Mitä nää on tämmösiä, kun nää on tän vanhan näköisiä tai Ne on tämmösiä? sinkittyjä. Sinkittyjä nauloja. Ei ruosta. On ne. Joka päivä oppii jotain uutta. Jee, ihan Hyvä. oikeeta progressia. Haluatko mallata saman tien ton pienen ikkunan tohon? Voidaan laittaa samalla. Joo.
kummalle puolelle se lahopala on parempi. Ei ihan muuttaa. Niin, mutta jos sä laittaa tonne yli laidan tonne vasemmalle päin. Niin kuin noin. Ja sitten tukkii ne loput reijät sitten No näin, puulla. menee. Okei. Okay. Tämmöiset kiinnitykset. Hienosti naarilla pysyy paikallaan. Anna palaa, potkaise vaan irti. Okei, odotas nyt. Siis täällä on jotain putkia, eli nääkö ei ole millään kiinni? Ne ei oo millään kiinni. Tai no on ne tommosilla pannoilla, mutta ne lähtee siitä kun vaan nykäisee tai potkaisee. Siis ylös vai sivulle vai mitä? Saat päättää ylös, sivulle tai alas. Aha, okei. Okay. Ja heitänkö mä vaan tuolta ikkunasta ulos? Näitä vaan ikkunasta ulos. Kato nyt, että siellä ei oo ketään alla. Mini ja Maxi, missä te ootte? Ai! Se pannan toinen puoli tippui jo vahingossa. Ei siellä ole pikappu. Noniin. Okei, eli siis Siitä vaan viskoa. on se niinku mitä nyt havitellaan. Hauskaa. Olen vasta. No näin sitä pakkeista. 3 lisää. Puuliiteristä löytyy tämmösiä vanhoja hirsiä, niin saadaan näistä tehtyä tuen. Siis ei nää niitä, mitä mä bongasin puuliiteristä, josta mä haaveilin, että kun nää on niin kauniin näköisiä, että nää ois laitettu. Koristen hirret menee nyt oikeeseen käyttöön. No mä ajattelin, miettikää meidän makkariin, kun me myöhemmin syksyllä tehdään se makkarin remppa, kun se on semmonen laudotettu ja me sit maalataan ja joo, jollain hengittelevä maalilla totta kai. Mutta et ois saanut, kun meillä siellä niinku olkkarissa ja keittiössä niin on hirret joskin piilossa tällä hetkellä, mutta kaivetaan esiin. Niin sit ois ollut niin kaunista, kun makkari ois saanut vähän sellaista samanlaista tunnelmaa, että 2 hirttä laitetaan. Ei sen puolelle mä sanoin kyllä jo Tepolle, että jos se oikeesti tarvii niitä käyttöön, niin totta kai se menee niinku etusijalle. Mutta mä vähän toivoin, että se ei olisi tarvinnut niitä käyttöön, koska siinä on niin kauniita. Kattokaa näitä yksityiskohtia. Jep, täällä on valmiina jo leikkaussaumat tehty mun projektia varten. Ei oo sun projekti, kun mulle makkari. Mitkä leikkaussaumat? No tää kulma tohon, niin mä saan tonne tehtyä hahlan tonne toiseen päähän. Helppo juttu. Niin surku. Tähän tulee uudet tukipalkit näihin hirsiin, että saadaan tästä maahan yksi iso palkki, kun tää lähtee tää laveri pois. Otetaan nyt luotisuoralla vähän mittaa tosta. Saadaan oikealle kohdalle porattua tuohon reijät tai sahattua moottorihalla oikein kokoiset palkit tänne lattialle. Tää menee just tähän ärsyttävästi lattian päälle. Suurin piirtein paikka. Sitten hirrepaksunen kolo tuohon. I go straight from the bank, gassing up the tank, cranking up the radio, playing old Hank. It ain't that long till I'm back at the farm. I'm pulling up the truck down at the dock. I'm busy cruising, baby, get a little stuck. It's a Saturday, so right, where's the street get the spot? We're on the road, we're feeling fine. Drinking Tennessee whiskey, deep blue sky. We're going up, we're coming down. There's a party on the water, it's a hell of a time. We're on the road, we're killing time. In our own hometown with a bottle of wine, we're going up.
Noin. Sitten testataan. Meneekö sahattu palkki paikalle? Meneehän se. Täällä vaan ottaa vähän. Laveri ottaa kiinni. Muuten. Ei jäädä liikaa tilaa. Hyvä. Se on aina riski, jos tää pidemmäksi enää saa. Jep. Oi. No tukee. Joo. Nätisti asettu. Tähän tulee tää uusi tolppa. Niin, meillä oli täällä joku tämmönen vanha betonin pala, niin tehdään tästä hienot perustukset tänne. Kaivetaan vähän tota alle, tuonne upotetaan jonkin verran ja laitetaan sitten tämmöistä kattohuopaa tai mitä tää on, bitumimattoa, niin tuohon väliin, niin että kosteus pääsee tähän puupalaan toiseen pölkkyyn, niin kuin näissä aikaisemmissa tuissa on päässytkin jo vähän menee huonoksi. Sitten saadaan hyvä perustus tälle. Tai no hyvä ja hyvä, mutta ainakin on jonkinlainen perustus, ettei ole pelkkää maata vasta. Joo. Sitä kun kopautat pari kertaa tuolta ylhäältä tuonne toiseen suuntaan, se on avot. Noin, aika lailla. Päivä 3. Eilen mä vielä illalla puuhastelin täällä yksinään yömyöhään ja sain tänne aika hyvin nyt tehtyä tilaa tonne yläkertaan. Tossa näkyykin taustalla. Ylälaveri on periaatteessa pitäisi ottaa enää tuo ilmakuivauskone tuosta poikkeen. Ja sitten se onkin siinä kunnossa, että aletaan pikkuhiljaa pudottelemaan tota laveria alaspäin liinojen varassa. Eli täältä lähti seinät pois molemmin puoli. Ja seinistä mä tein tänne jo uutta lattiaa ton verran. Tonne tuli pienet poikkirimat tonne alle, että ei ole ihan lauta maata vasten. Pysyy jokseenkin edes kunnossa ja kuivana. Me eilen mietittiin myös, että laitettaisiin näitä muoveja ja pressuja tuonne maa alle tai noiden lautojen alle tonne. Mut sitten tultiin loppujen lopuksi siihen tulokseen, että se ei ehkä pääse tuo maa kuivahtamaan niin hyvin, että jos siellä ne pressut on, niin jätettiin ne nyt laittamatta. Et todennäköisesti ehkä pysyy lauta kuivempana tuolle, että se pääsee hengittämään, kuin että siellä on ne pressut alla. Tuossa on kuitenkin tommonen vähän niinku hiekkapohja, hiekkasavipohja. Tää viljajyvä erotin laitos saatiin siirrettyä tuohon nurkkaan ja kaikki aluspohjan nuo kaikki purut on nyt tuolta kaikki eloperäinen tavara, niin suurin piirtein poistettu tältä maasta. Sitten tännehän tuli nämä ikkunat tuonne yläkertaan. Tuonne tuli kans pari ikkunaa. Saadaan vähän valoa tänne lisää. Joo, seuraavaksi lähdetäänkin sitten suunnittelemaan, miten saadaan tää laveri tuettua tonne kattorakenteisiin. Tuonne on laittu niin pirusti kaikkea lautaa nyt ristiin ja lisäpalkkia, lisää pystytolppaa ja kaikkea, että tuo kestäisi tuo koko kattorakenne tän laverin pudottamisen. Eli mulla olisi ideana, että nurkista laitettaisiin tuonne katon rajaa tolppia, tuosta liinat 6 kohdasta ja tuolta toiselta puolta kans, mahdollisesti ehkä keskeltä vielä yksi. Ja sitten vaan yksi kerrallaan koitettaisiin pudottaa niitä sen verran, että tämä valmis lattia saataisiin suoraan pudotettua tähän maahan. Jätetään tuonne alle vielä noita poikkipuita, vaikka tässä on tämmöiset hyvät palkit jo muutenkin maata vasten, mutta jos nuo jättäisiin vielä tuonne alle, niin tulisi priimaa. Tässä ilmastointilaitteessa tai tässä kuivurissa on joku tämmönen hirveän kokoinen mööpeli. Muuten tää on kevyt nostaa, mutta tää painaa varmaan 100 kiloa tässä tää tuuletuskoneisto. Niin
Mä ajattelin, että jos sen nyt nappaisi tuossa ekanaveksi. Ja sitten saa tän koko junan täältä siirrettyä erikseen pois. Katsotaan lähteekö nämä ruosteiset pultit täältä ensin irti. Voi olla, että tekee aika tiukkaa. Ei lähti, mutta heti. Pyörikova tyhjä. Tässä on vähän astetta isompi kissaputki tai joku tämmönen. Tästä saa vaikka lapsille leikkimajan tai jotain, kun vähän katsoo, ettei mitään terää. Hauska tunne. Tää vähän liikkuu. Pääsikö repästyä täältä alas? Ja tääkin painaa varmaan 200 kiloa enemmän. Ja laiskuutta niin en viittinyt irrottaa, ne olisi lähtenyt irti täältä. Jokainen palikka. Vuoron perään. Koitan nyt saada kerralla kokonaan pois. Hyötää tätä ylhäällä. Jesse came on Friday night and it all again. He left her for the bottle once again. Don't cry, honey, it'll all work out. Big old world out there. You'll be on your feet, but you're always welcome here. So just keep going, find your way. Semmoinen. Tällä kertaa putsittu. Täältä täällä nyt näyttää. Tästäkin olisi saanut ihan hyvän tanssilattian tehtyä. Se lähti helposti. Nappasin tästä tommoset muutama näitä pyöreitä tukkeja ja laitoin tohon alle. Niin lähti aika kivasti sitten liikenteeseen loppujen lopuksi kun työnti vaan. Siinä on semmonen juna. Mä näytän nyt tonne sisällekin, että miltä täällä oikein näyttää. Kyllähän tästä saisi tehtyä vaikka minkälaisen laitoksen. Tuonne kuule joku tunneli leikkimaa värittää maalaa tai jollakin hienoilla eri värisillä. Vaikka sateenkaaren väriseksi, jos niin haluaa. Sitten seuraavaksi näytetään vähän moottorisahaa. Tässähän tohon reijät liinoja varten. Sitten se liina saa tästä vedettyä tän tukipalkin yli. Toivottavasti kestää. Kaiken järjen mukaan kestää, mutta on myös mahdollisuus koko talon ajoa. Feeling fine.
Täällä on nyt tuettu yläkerta kaikkialta näillä liinoilla. Mä vetäisin tonne reijät tuohon sahalla tuolta, että saa liinat ympäri näitä parruja alia. Nyt tää periaatteessa roikkuu, täällä on kaikki nämä tukipuut, niin nää on ilmassa. Nyt on kaikki alatuennat otettu pois eikä vielä räsähtänyt mikään. Seuraavaksi vähän pätkästään, täällä on vähän ylimääräisiä näitä. Puut tulee yli tuolta ja sitten sen jälkeen vedetään tuolta reunojen myötä sahalla poikki ja katsotaan miten käy. Räsähtääkö koko homma alas vai mitä tapahtuu? Se on siinä. Nyt on lattia sahattu täältä poikki ja tää tuettu pelkästään liinojen varaan. Ja nyt löysellään yksi kerralla ja katsotaan räsähtääkö tää ehjänä alas vai mitenkään. Mä sanoin, että mä oon aikalainen epeili, kun mä tämmösen keksin. Niin vinssi olisi ollut tietenkin yksi vaihtoehto. Nee. Oi! Olit. Mikä? Ensimmäinen liina hajalla. Mistä katkesi? Keskeltä takaa. Lähti aika vauhdilla. Herra jestas. Hui, varovasti kulta. Hupsista keikka. Onneksi oli kypärä. Sanoin, että se putos. Tuo ei pitänyt. Tuolta petti, kato. Lauta irtos, totta. Niin pääsi alas. Tekkonen, meillä on tuokin muuten väärin laitettu. Tuo on pelkän laudan varassa. Tässä nyt on pukin toista. Niin muuten onkin. Me laitettiin nämä uudet liinat väärin, siksi tässä kävi näin. Noin. Meidän pitäisi varmaan saada se niin mahdollisimman tänne reunaan. Se on nyt siinä. I go straight from the bank, gassing up the tank, cranking up the radio, playing old Hank. It ain't that long till I'm back at the farm. I'm pulling up the truck. Nyt voidaan varmaan puottaa sitten. Tämähän on ihan löytyy. Onko? Se on nyt ensimmäisen varassa. Percy Priest is the spot. We're on a boat, we're feeling fine. Drinking Tennessee whiskey, a big blue sky. Liina auki ja nyt tää romahtaa tästä. There's a party on the water. It's every time we're on the boat. We're killing time. Like a clown! Bottle of wine, we're going up.
Kivi ja kaikki. Ai ei todella. Lattia valmis. Melkein. Muutama pala vielä. Hyvää duunia. Nyt on happy boy. Ei tarvitse tehdä lattia erikseen. No niin, me haettiin tuolta varastosta tai tuolta viereisestä huoneesta kaikki, mitä mä täältä kannoin 3 päivää sitten tonne. Ja nyt ne on tässä ihan levällään. Ja Teppu sanoi, että Oktoberfestissä pitää saada pitkä pöytä. Joo, pitkä pöytä pitää saada tähän silleen, että mahtuu 100 ihmistä. Ei meitä kyllä 100 ihmistä ole tulossa. No edes 10% jos saadaan siellä. Niin, nyt me ruvetaan järjestelemään näitä kaikki. Tennessee whiskey, a big blue sky. We're going up, we're coming down. Here's the feeling, alright. It's a hell of a time. We're on the boat, we're killing time in our own honky tonk. Pitkä pöytä on valmis. Nyt pitää poikien rakentaa vielä toi osuus lattiasta ja pari reikää tukkia, niin sit voidaan kaikki tämmöset nojatuolit ja muut, mitä tässä on, mitä siihen kameralle ei kyllä edes näy, niin laittaa vielä kivasti. No niin, täällä on saatu eilen. Tehtiin lattiaa loppuun tämmösiä pätkiä tänne, mitkä oli koloja. Niin. Nyt alkaa lattia valmistua pikkuhiljaa. Tää uusi osuus on täällä nyt jo tehty. Ja sitten tänne toiseen päähän pitäisi laittaa nyt vielä tuo lattia kasaan tältä puolelta, missä on multamaa vielä, minkä mä tein. Ja noista pikkupätkistä tein tohon lattiaan. Niin päätettiin, että ottaa ne pois vielä siitä ja vedetään tuonne kunnon koolaukset alle pohjan ruoteet tänne noin. Ja tehdään tuohon kunnollinen lattia nyt kerran, kun tääkin puoli tuli niin hyväksi tänne. Niin ei jos toinen puoli vähän heikompi laatuna. Tehdään nyt kerralla kunnolla. Seuraavaksi hakemaan vähän lautatavaraa tuolla toista päästä navettaa. Meillä on täällä päässä lautamestari Juhis valkkaamassa jo, että mitä näistä käytetään. Lattiaruoteet alkaa olemaan ja täällä justiin vatupassia valmistellaan. Kato, on suorassa. Hyvä lattia tulee. Siellä olisi ensimmäinen lattiapala paikallaan. Vähän vielä tekemistä, ei paha. Ja suora tuli. Vetästiin tuohon vielä moottorisahalla pieni ura ja saatiin paksua lankkua tuonne laitettua. Niin saadaan sitten erotettua, kun tänne tulee lautalattia tälle puolelle, niin toi erottaa nyt sitten tän väärinpäin menevän laudan täältä. Tuolla on jo ton verran valmista ja katsotaan saadaanko vielä iltaan mennessä tuo tehtyä. Tuli varsin pätevä olut. Tää on kotihumalista tehty. Käytettiin oman pihahumalaa ja perinteisellä saksalaisella ChatGPT-reseptillä valmistettu olut. Mut joo, tuli oikein juotava 5,6% märtseni. Toimii. Eikö sä tehdä 2 olutta? Tein 2 olutta. Täällä on vielä sitten tommonen valmis humalasetti, mallassetti oli, missä tuli semmonen oikeesti perinteinen resepti, mutta siitä ei tullut niin hyvältä tästä omaa tekemästä. Oma tekemä parempi. Kyllä. Tadaa! Tämmönen siitä nyt tuli. Lattia on valmis ja saatiin sen mukaan sitten kaikki loputkin sisustusjutut tänne laitettua porukalla. Meillä on täällä ollut jo talkoo-ihmisiä apuna, on täällä kameran toisella puolella. Mutta saatiin kyllä ihanasti tänne, saatiin mattoja nyt kun on
tasainen lattia. Se on viimeisen päälle sisustettu. Erilaisia tämmöisiä istuinryhmiä. Kaasulämmiti on tuolla taustalla ja Mä olin vielä istuinryhmissä, että on nojatuolia ja on lepuutussohvaa ja tavallista sohvaa ja pöytäryhmää ja kaikkea. Mut joo, on kaasulämmitintä, että ei jäädytä tänne ja valoja saatiin kirpparilta. Ei ostettu. Jostain tyhjennyksestä saatiin noita valoja. niin ilmoitteeksi. Kyllä, niin ne on. Ja harrikka on ajettu sisälle koristeeksi. Mä olin just kysynyt, mitä varten se harrikka on täällä sisällä? Koristeen. Okay. No, ja kuten Oktoberfestiin kuuluu, niin tosiaan meillä on se pitkä pöytä, mistä oli jo aikaisemmin puhetta, ja Tepon tekemää panemaa olutta, ja pretzelit tietysti kuulemma kuuluu myös asiaan. Ja makkara paistaa illasta. Joo, grillit tuotiin myöskin, ja semmoista. Vähän jotain muuta. Sitten me koristeltiin tätä kaikella. Täällä on tommonen, mikä tuo on? Vilja erotin. Joku juttu, jota on käytetty viljan johonkin tekemiseen, ja sitten on tommonen ihana vanha vaaka ja kaikkea semmoista, jolla on koristeltu. Tämmönen. No nyt me siirrytään illanviettoon ihmisten kanssa. Mitä tapahtuu seuraavaksi? Kokko ja sauna. Kaljan juonti. Niin, mä lähinnä meidän meidän YouTube-kanavalle. Kasvihuone ei ole vielä varmaan tullut julki. Sitten me ollaan aloitettu jo monta viikkoa sitten se ei kesken, niin ulkoprojekteista tai ulkorakentusprojekteista, niin se on varmaan seuraava. Niin tosiaan, jos tämmönen maatilasisältö kiinnostaa, kannattaa laittaa seurantaa ja pari makuuhuonettakin on syksyn mittaan vielä tarkoitus tehdä. Niin toivottavasti nähdään seuraavalla videolla. Moi moi!